Onhan tuo hieman kuppasen näköinen. Siitäpä se lähtö. Jos lähtö. Todennäköisesti vuosimallia 88. Tässä on siihen uusi. Tämä uusi onkin niin väliä tuohon sovitukseen, että tähän pitää laittaa runsaasti tiivisteliimaa väliin. Sille minä teen tuon toisenkin puolen. Tuonne ei passa, olisi paljon paskoa. Joo, tämä ehtiäänkö tiivisteliimaa. Tähän tämän puhistellaan vielä kunnolla ennen kuin rupeaa kassoamaan. Tämmönen se vuotaa sitten tuo öljyt pihalle. Ne on pitkin jarruja ja joka kohta.